Mitä se Jussi on tänne laittanut? No niin, tervepä terve. Se olisi kolmas pikkujoulu unboxausvideo. Ja todennäköisesti viimeinen, jos ei tule jotain muita paketteja tilattua vielä tässä joulukuun aikana. Mutta niistäkin kaikista tehdään sit video ja laitetaan todennäköisesti arvontaa. Ja tätä on varmaan suuri osa odottanut eniten tätä unboxausvideoa. Eli avataan Discmanian Mystery Box. Mitähän tää voisi olla? Jos ei täältä löydy vähintään tuota Cloudbreakeria ja Skyguardia ja jotain muuta, niin kyllä vähän on pettymys. No ei. Laitapa avaamaan, katsotaan mitä täältä tulee. Tuosta auki noin ja mie vähän kattelinkin Rättyannikon videoita ja oliko Hyytiäisen Tuomas tehnyt oman videon tästä Mystery Boxista. Oli, no, ihan hyviä kiekkoja minun mielestä, että rahalle kyllä vastinetta, vaikka ainahan sitä odottaa, että tämmöisissä on jotain spessuja niin kuin ihan kutkulleen tämmöisissä laatikoissa. Kuitti heitetään pois ja ensimmäisenä paljastuu, onko tämä tarra? Tämä on varmaan tarra. Oho, tonttu. Onpas muuten paksu tarra. Joo. Tosi hieno. Ja sitten on kirje, missä lukee Lontooksi jotain. En ruppe nyt tätä lukemaan. Tommonen. Jotta terveisiä Jussilta vissiin. Terveisiä Jussille ja hyvät joulut sinne Discmanian porukalle. Oi. Heti taitaa tulla tämmönen Special Edition kiekko. Evolution taktiikki. Ai vitja, tää on kyllä hyvä. Tää on tätä neomuovia. Tää on hyvä. Tää on hyvä kiekko. Ai vitja, tää on makee. En tiedä, voitte kommentoida tuohon videoon, että voitte heittää vaikka kommenttiosioon veikkauksia, paljon näiden hinnat tulee olemaan. Jossain Frisbeegolf kirpputorilla. Tämänkin hinta siellä varmaan tulee nousemaan johonkin 400 euroa, mitä on seurannut tuota hintakehitystä kiekoissa. Rupeaa valmistajatkin pyytämään 30 kiekosta. Mut joo, aika tämmönen jämäkkä muovi on tää. Onko se neomuovi sitten tämmöstä jämäkkää? Kai se on. Tosi hyvän tuntunen. Oi voi. Nyt on käynyt kyllä käntsillä joulu. Me ajattelin, että täältä tulee jotain ihan pökälle kiekkoja, mutta kylläpä tuloa hienoja. Hienoja kiekkoja. Kaksi ensimmäistä ainakin. Evolution Vapor. Mikä tää Special Edition Vapor Method? On tää tämmönen vähän niinku burstimuovi. Tosi hieno. Ja metodia on tosi hyvä, semmonen sopivan vakaa midari. Vähän niinku vois verrata ehkä truuttiin. Tosi hyvä kiekko. Semmonen. Tääkin on tämmönen tosi jämäkkä. Oi. No nyt tulee ensimmäinen tämmönen meh-kiekko. Ei saa sanoa tuolle. Taktik tupla stämpillä. Tää on tota... Mie en itse asiassa itse oo hirveästi tutustunut näihin muovilaatuihin, mitä näissä nykykiekoissa on, mutta exomuovia. Tää tuntuu tämmöstä hard, vähän kuin Prodiskuksella on toi basic muovi, niin hyvin lähelle samaan tuntunen. Toinen taktikki. Oi. Mikäs tää? Tämmönen oli muuten jommankumman Rättyä tai Hyytiäisen videolla, vai oliko molemmilla? Tää on tämmönen Extra Soft Exo Logic. Tämmönen luhtumuovi. Tää on jännä. Evolution Special Edition. On tosi, tosi hyvän tuntunen. Ei tää niin luhtu oo, mitä me ajattelin. Tosi hyvin istuu käteen kyllä tää logiikki. Jaha, sit tulee misprintti, neomuovi Instinct. Tämmönenhän me ollaan siinä
kakkososassa se hook läpi arvottavana, sekin on vissiin neomuovia. Joo, tää on aika peruskiekkoja. Pistetään noin tommoset, tääkin on ehkä tämmönen niinku vähän erikoisempi tää logiikki. Logiikkis omasta mielestä ainakin. Tämmösenkin mennään jossain videolla. Tää on tota Rockstar, tämmösellä vähän niinku heittotähti ja lumihiutale yhdistetty tähän stämppiin. Onpa muuten hyvä, kiva väriyhdistelmä, tämmönen punainen stämppi ja oranssi kiekko sopii niinku tosi hyvin yhteen. On. Mikä tää Active Premium? En oo Rockstaria ikinä heittänyt itse. 85-2-1. Tähän voisi olla itselle niinku aika hyvä. Tuntupa hyvälle kädessä. Joo. Pistää sekin tuohon erikoisten joukkoon, koska erikoinen sitten tämän. Mikäs tuossa? Ui, pinssi! Tämä minä pien itselle. Kaikki tämmöiset pienet jutut on kivoja. Kattokaa. Aika hieno. Minusta. 15 YERS. Jaa, sitten tulee Active Premium Genius 75-4-1. Tää alivakaa tämmönen väylä driveri. En oo heittänyt ikinä. Taas on ihan nätti stämppi. Nätti stämppiä. Oranssin värinen kiekko. Ja pistetään sekin tohon spessuihin, kun sinä sit laitat stämppi tommonen. Hetkinen, mie vähän nyt on pettynyt, kun ei tullut sitä vinyylistämppistä kiekkoa. Mut tuli tää hienon värinen Enigma. Tämmönen Evolution Enigma. Ja Enigmahan on tosi hyvä driveri. Itse on heittänyt jonkin verran, niin tää on kyllä hyvä driveri. Tosi kiva väri, tämmönen vihreä, ainakin löytyy. Joo. Mä pistän kaikki tuohon. Kaikki ne on jollain tavalla erikoisia. Sitten täällä on vissi karamelli. Syöpäs heti pois. Minkähän runnin Marian karkki tää on? Oli hyvä karkki. Sitten täällä on Mystery Boxissa tämmönen piiloboksi vielä tällä pohjalla. Ja sieltähän ilmestyy superfanien kesken arvottava kiekko. MD1, onpa muuten nätin näköinen. Stämpistä sen verran, että minusta on ihan onnistunut stämppi. Siinä on vissiin, olisiko tuossa Eagle, sitten on Lisotto ja käsittääkseni toi on Meresmaan Jussi itse, tuossa isä Jussi. Tuossa stämpissä ja sitten on Leijona ja näkyy olevan tuo Mystery Box logoakin tuohon laitettu ja Suomen lippu ja Jenkkien lippu. 15 years 2006-2020. 21, eli tänä vuonna 15 vuotta. Onpahan MD1 on tosi hyvän tuntuneen midari ja on myös heittänyt jonkin verran MD1:stä. Tää on tosi hyvä kiekko. Ja tähän lähtee superfaneille. Eli ton minun kanavan pystyy tilaamaan, se maksaa 1 euron kuussa ja joka kuukausi tulee joku tämmönen spessumpi kiekko arvontaan. Tässä kuussahan näitä spessukiekkoja on 3. Eli sillä on se Sexton Firebird, sit on tämä ja Jokeri. On kyllä hieno. Yes, semmonen Mystery Box sieltä. Siinä oli 9 kiekkoa ja boksilla oli hintaa, oliko 100 €. Paljon? Näytti olevan 104 €, eli siinä suunnilleen niinku reilu 10 jää kiekolle hintaa. Ei nyt pahaa minusta, koska me uskon, että tämän hinta tulee nousemaan ties mihin. Keräilijät tietää. Jos siellä on keräilijöitä katselemassa videoa, niin
kommentoikaa, veikatkaa, mihin tulee tämän arvo esiin nousemaan. Yes. Muista käydä katsoa nuo edelliset unboxausvideot ja kommentoimassa niihin, jos haluat osallistua arvontaan. Jouluna lähtee noin 20 kiekkoa arvontaan ja kaikki lähtee eri henkilöille. Mutta tämä superfani arvonta, niin siinä jos sattuu rulla pyörähtämään kaksi kertaa saman henkilön kohdalle, niin hän voi voittaa kaksi kiekkoa. On kiva stämpi. Tässä on tämmöisiä dollarin kuvia. Vau. Wow. Yes. Kiitos kun katsoit videon. Muista tilata kanava, heitä kommenttia. Ja ei muuta kuin hyvää joulun odotusta kaikille. Moikka!